Saint-Michellä, Tammatähti poissa yksi, Juliette Lax. Mukaan lähtevät tämän Naputus, Akaasia, Tohari, Anni Vappu, Metsärinteen Valta, Virin, Kamilla, Veluuri, Niemen, Cecilia, Liisan, Tulilintu, Varjonova ja Saaga S. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Kolme Akaasia vauhdilla matkaan. Viisi Annin Vappu haparoi. Pysyy askelillaan. Jatkaa sillä toisella radalla keskijoukoissa. Ulkoa tulevat kuusi Metsärinteen Valta ja seitsemän Virin Kamilla. Ensimmäisessä kaarteessa ollaan ja kymmenen Liisan Tulilintu repeää laukalle. Kolme Akaasia ottaa keula paikan. Seitsemän Virin Kamilla on johtava rinnalla. Kuusi Metsärinteen Valta on johtavana takana. Ja tänään Akaasialla ajetaan keula paikalta. 10 metriä rakoa, 8 Veluuri tulee toista rataa pitkin toisena, kolmantena 11 Varjonova, sisärataa pitkin kolmantena, 5 Annin Vappu, neljäntenä 4 Tohari. 10 Liisan Tulilintu hylätty, pitkä laukka. 20-0, avauspuolikas, kärkipaikalla 3 Akaasia, Markku Hietanen, ulkopuolella on 7 Virin Kamilla ja Hannu Torvinen, toinen pari 6 Metsärinteen Valta, 8 Veluuri. Kolmannessa parissa 5 Annin Vappu, 11 Varjonovaa. Neljännessä sisällä on 4 Tohari. Neljännestä ulkoa 9 Niemen Cecilia, kolmannen kiertoon. Perään lähtee 12 Saaga S. Hännillä hylätty 10 Liisan Tulilintu ja 2 Naputus nousee neljänteen ulos. Viimeiselle takasuoralle runsaat 700 metriä matkaa maaliin. 3 Akaasia johtaa 7 Virin Kamilla puolittain ulkopuolella. Kolmatta rataa jyskyttää 9 Niemen Cecilia ja 1000 metriä mennään. Mennään aikaan 22.5. Johtavana takana on 6 Metsärinteen Valtaan, sisärataa kolmantena 5 Annin Vappu ja viimeinen puolikas pyörähtää käyntiin. Kärkipaikalla on 3 Akaasia, 7 Virin Kamilla rinnalla, kolmannella on 9 Niemen Cecilia, neljännelle lähtee 2 Naputus, mutta laukkaa. Johtavana takana on 6 Metsärinteen Valta, toisessa on nyt laukkaa Niemen Cecilia, näin 8 Veluuri saa kiriväylät ja lähtee kolmannelle. Akaasia kärjessä, Virin Kamilla tuntumassa, numero 6 Metsärinteen Valta johtavan takana, maalisuorelle tullaan. Akaasia kärjessä, Virin Kamilla punnertaa toista rataa, Metsärinteen Valta johtavan takana, Akaasia johtaa, sitten 7 Virin Kamilla kakkosena, Metsärinteen Valta kolmantena, Saaga S tulee ulkoa ja tulee pontevin potkuin, mutta ei ennätä voittokamppailuun, se on Faari Hietanen ja Akaasia. Viimeiset 500 metriä 23.0. Metsärinteen Valta on ihan...